Suola, 100 €, 2 kiiskiä. Hai maanantai sit vatokuuri. Ei noin paljon, hei nyt meni liikaa. Ei varmasti mennyt liikaa, mä oon tätä ennenkin mauttanut. Ai. Sumi on nöyhoriä, se syö. Oi. Ei se tarvitse kerralla peräkkäin. Sitten eihän nais elää. Se eka on eli. Ota yksi kerralla. Saatko syödä yksi kerralla? Ei edes. Vasta voi yksi kerralla. Kiiski eli, niin syö. Helppo! Apua! Uskomatonta! Pakko se on sen kummatkin kun sä Siellä on aloitat. niitä kärpäsen toukkia kans vaan. Se on helppo. Ruokasapihan se silleen on. Se on se mun kasiainen. Hei, On kaljaa. se mun kasiainen on siellä, kato. Tiedätkö? Vielä se yritti yökätä ja saa yritti henkisesti. Et ota samasta purkua. Sushi ja punaviini. Risto, eihän sinne anna sitä. Täällä on kriittisempi tapaus. Marko. Joo. Nyt ei oo Esa. Marko, anna hyvä jo suuhun. Nyt ei oo Esa henkisesti painottamassa, niin se syö nuolle. Nää arvasit. Lotat suu auki. Kuvelee rahaa. Se purastaa. Saa piirrettua kaljaa sitten. No niin. Kokeilissa niin. Joo, viet sirkukseen jo. Siinä oli 150. Noniin. Kyllä sä pystyt tohonkin. Isompi. Ahven. Niin kun meitä, että ahvenen vedätti, minäkin vaan. Niin siitä lahnastaan ne lupais Jukka. Se on liian iso. Sami kannatais nyt harkita tuota alanvaihtoa. Se rupes kiisken syöjäksi. Tämä kun syöt tämä... Tästä kun laitat yli sinne. Lapaamatoja, niin ei tarvii jumppatuurilla. Risto, paljonko siitä luvantaa? Minä maksan kanssa 100 tästä. Ei enää 100 kannata. Se on liian pieni raha tässä kanssa, kun 50 sai Oliko tästä se pienestä. Hyvä. Jee! Hyvä Sumi!